No niin, moro YouTube. Mä alan pelaa nyt Nebulosia, koska mä en enää voi pelata Grovia, koska mun kaikki käyttäjät tiedetään kaikki. Joku skämmeri on aina tietänyt tän, niin mä alan nyt pelaan Nebulosia. Mä pelaan yksin pelinä, mutta mä pelaan vaikeimmalla ja 20 pelaajaa. No niin. Mä oon siis tätä jo vähän pelannut. Ja saatelikoon kovalla. Joo, ei tästä saa sääniä pois. Ihan sama. Mutta mä oon tätä nyt jonkin verran pelaillut tässä. Mutta ajattelin sitä tulla siihen tulokseen, että kumminkin vielä jatkan tubaamista. Että teillä olisi edes jotain tekemistä. Että voisitte katsoa ihan muuten vaan. Ja mä varmaan teen vielä monta muutakin. Mutta laittakaa tonne kommenttiboksiin, että mitä pelejä te haluaisitte nähdä. Niin kyllä mä voin sen sitten toteuttaa. Joo. Agario voin pelata tietokoneella. Grovia voin pelata koneella. Mutta siihen mä en oo vielä latausjärjestelmää laittanut. Ja se mun pitäisi siihen ladata. CSGO. Sitäkin tulee, jos haluatte nähdä. Ja periaatteessa ihan mitä vaan mitä haluatte nähdä. No mainokset on muuten tosi ärsyttävistä, kun ne pistää tän. Niin. Ihan mitä vaan. Periaatteessa. Mutta mä varmaan lopetan tähän. Tää oli varmaan vaan tämmönen ilmoitusvideo. Se olisi moro.